Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi niinku auto vai onks toi... Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut... Ossi, tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa.